数百年前生まれた2つの種族、イニチ族と吸血族。己の血を活性化させ驚異的な力を発揮する一族、イニチ族。そしてイニチ族と対立し他人の血を吸収再利用して戦う一族、吸血族。4人は幾度も対立し互いの正義を主張し合っていた。これはその種族と4人の女の物語。 OK! Bring it on! It's time to heat it up. It's time to light the fire. It's my turn to pump it up. And I want to take you higher. I'm calling all the people to get on up. It's time to set the sync on right. Everybody get ready for this. We gotta have a party tonight. DJ No niin, optiot on optioitu. Kyllä, se oli lause, joka yritti tarkoittaa jotakin. Joo, jatketaan tarinaa. Katsotaan, päästäänkö peli läpi tänään. Olis vallan mainio, jos päästäis. Siis chapterissa, että muuten näyttää. Mähän pääsin nyt chapter 13 justiis. Enkä mä joudu uudelleen 12 vetää. That would be retarded. Yeah, begin from the last checkpoint. Checkpoint, chapter 13. Kyllä. Hyvä. Just siitä, mihinkä mä jätin. Jätin eilen tämän pelin. Valion maitokakaa juomaa. Morjesta vaan, Laama. Tervetuloa katsomaan, kun tytöt mättää turpaan. Se on vähän niinku ollut tän viikonlopun aihe. Naiset lyövät asioita. Kai tästäkin joku tumbleristi pois perseeseen repiä. Anna mulle rahaa. Siinä olit yhtäkkiä zombi. Mä haluun kuitenkin rahaa. La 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 la. Kukas helvetti sinä yhtäkkiä siinä olet? This will hurt, sanoo, kun tyyppi meni keskeltä kahtia. Aika hyvä tää tän This will hurt hyökkäys, kun tää vaan tekee tuollaisen spearin tällä moottorisahalla. Hyvin hämmentävää, kun on niin hiljaista. Herra jäsas, mistä tätä oikein tulee? Mikäs mulla muuten? Tässä aloin miettimään, että tähän tosiaan. Herra jäsas, olisin vähän niinku väärällä puolella. Hei. Ei mulla ollut tarkoitus lentää kyllä tälle puolelle, mutta täällä sitä ollaan.
onpas jotenkin hiljaista musiikkia soi, niin mä en oikein tiedä mitä mä teen tässä pelissä. Hei. Hyvä hauska näköinen, kun ne vaan lentää tonne helvetin kuuseen. Kunhan mä en itse lennä sinne seuraavaksi. Laitetaan semmoseen haamoon, mikä voi slicea nää objektit tästä helvettiin. Saada vähän rahaa sieltä alta. Kyllä kätevä toi. Tuo. Sain tyypit heitettyä ilmaan. Hitto toi oikeesti menee toi kombokontteri nopeesti ohitte. Saisinko me heitettyä muuten nää kaikki tonne? Hei hei. No. Mä haluan heittää kaikki teistä sinne. Ei sitten. Ei heitetä kaikki alas. Noni. Sinne meni. Mä en kyllä pysty kuuntelemaan tätä ähinä juoksua. Näiden muiden ähinä juoksut on ihan ok, koska tää kuulostaa nyt siltä niinku tää vaan olis hengästynyt juostessaan, mutta kun toi toinen on vaan se. Tuntuu siltä, että se vaan voi pahoin, kun se juoksee. Hei hei. Hei vitsi. Mulle tuli nyt yhtäkkiä vaan mieleen, että hitto mä haluan pelata Overwatchia. Voisit säkin laama kyllä ostaa Overwatchia. Tulla vähän pelailee komppia ja olla suolaantunut kaikesta. Herreis, tästähän saa kunnolla massia. Yksi tähän ilmesty vielä. Hui! Sambei! Mä kierrän nyt vaan tältä takaa silleen, että mä saan tapettua nää, kerättyä näistä kaikki rahat, mitä näistä voi saada irti. Koska tarvitsen rahaa tässä pelissä. Skillit maksavat asioita ja mä tuhlasin kaikki mun rahat kakuraa skilleihin ja aseisiin. Silloin kun Kakura oli mun ainut hengissä oleva hahmo. Siinä sai hetken aikaa. Noni. Hetken aikaa härvätä, että siinä onnistu. Ah, tässäkin on pari kukkapuskaa hajotettavaksi. Gimme all the monies. Herra Esas, mistä sä ilmestyt? Vieläkö jo? Mistä teitä nyt tulee? Mä haluaisin vaan mennä ostamaan asioita. Lakakaa spavnaamasta mun selkääni. Mä tykkään tosi paljon tuosta veriefektistä, mikä tulee, kun se valuu tohon ruudulle. Okei, mulla on nyt 43 donaa. Mun mielestä se Yellow Orb Plussa makso jotain 80 tonnia. Joo. Mun täytyisi vielä puolet rahaa saada lisää, että mä saisin tän training ringin. Olisi tosi kiva vaan saada tuplat noista rahoista. Saisi vähän nopeammin kerättyä massiin. Hetkinen. Eikö niin joo, portaat? Juokse, juokse, juokse! Sieltähän näitä tulee portaista. Nah, se kuoli. Hakataan nää nyrkeillä. Au! Heikkoja lepakoita. Ottaa nyrkeistä turpaa. Kuinka monessa zombien pelissä on nähty lepakoita? Tai lepakkohirviöitä? Fun fact. Tuossa Resident Evil Official Comic Seriesissä oli yksi Umbrellan testi, missä tehtiin semmosia sääkelin vampyyri-ihmisiä. Leon taisteli niitä vastaan. Se oli ihan mielenkiintoinen semmonen minitarina Leonin seikkailu. Se vähän niinku kertoi Leonin noista alkuajan
seikkailuista kuin siitä tuli government agent, koska sehän on nykyään hallituksen ajokoira. Niin toi tosiaan Leonin ensimmäisiä keissejä hallitukselle oli mennä tutkimaan jotakin vanhaa Umbrellan laboratoriota, missä tehtiin juttuja. Siellä tosiaan tehtiin sellaisia vampyyrityksiä. Two prideful clans striking a cautious truce. Or perhaps cowardly would be more fitting. Are you more afraid now that she's attacked you? I see. So it really is you behind all this. I don't know why you've been on our tails in the first place. But your luck ran out as soon as you made us your enemy. Enemy? Ignorant baneful. Don't flatter yourself. Did you just call me flat? That's enough talking already. She's the enemy, and we blow her away. That's all we gotta know. Hyvä Kakura. I'll be leaving the rest in your hands. Saanko mä rektata tuossa aika lipsoon pienika? I'd love to play with you personally, but tää I am a busy woman. Onkaan, joku I simply don't have time to be entertaining princesses right now. Wait! No. Reestäs, onko sielläkin joku superformi? So, you're the same as us, huh? I was hoping my intuition was wrong. Sis, I think she might be... Miss! I don't give a shit who she is. I'm paying her back for this whole fucking mess. Kiro sanoi. No, what the hell's wrong with this chick? Oh, she's serious now. We got a mountain of questions to ask both you and... Vaihto. Ja juuri oikeeseen hahmoonkin vielä vaihdoin. Ai, älä stunnaa mua. Hullu nainen. Ai. Sun piikikäs miekkasi on hyvin epämiellyttävä asia. Älä käytä sitä. Tehdäänpäs näin. Vaihtelu. Jaha, se stunnaatu. Hyvä. Moottori saa peliin. Ai saatana. Ai. Nyt lähti henki. Eiks mulla ole life gemejä enää? Oh shit. Sä maksat tosta, letukka. Hirveen erityinen vastustaja ole. Ai saatana se kuukahti. Tää haamot loppuun kesken. Ai saakeli kun se saa stunnattua mut jotenkin. Kova vastustaja. Au! Okei, Kakura hoida tää homma loppuun. Disappear!
Way too easy. No joo, menetettiin puolet meidän tiimistä, mutta way too easy. Vähän niinku Overwatchissa kaikki matsit. Kiekie easy! Vaikka se olisi tyyli joku sekunnin voitto. Oh come on, gotta be kidding. Wait, we still have so many questions! Saki. Was that who I think it is? Yeah. We need to go after her. Okay. Mä en todellakaan tiedä kuka se oli, koska mä en ole pelannut yhtäkään aiempaa One Champion peliä. Her base is located northwest from here. It's a research facility on a remote island. Sis, we have to stop her right away. If we don't, things could get even worse for everyone. Ugh, don't gotta ask me twice. Let's bust on in there. Aya, Saki, quit twiddling your tits. I don't know how you two know those two, but we gotta focus on knocking them flat. Quit twiddling your tweet. Twiddling your tits. Oi, pojat. I'm well aware, thank you. You ready, Saki? The sanan käyttö. I'm ready. Let's take her down and end this once and for all. We only have one shot to approach the island. And once you drop, there's no guarantee I'll be able to come pick you up later. Onks tää nyt se player on noissa Battlegrounds? That's the place. Ooh. Got the platinum. Se oli kyllä vähän virhe kutsua koko tiimi yhtä aikaa tappele. Pari tyyppiä otti aika pahasti dunkkuu siinä samalla. Toisaalta ne kaksi, jotka otti kaikkien niiden dunkkuun, oli ainoat, jotka oli hengissä tossa lopussa. Okei, mennään vaikka tuo edellä. Tissit edellä taisteluun, niin sanotusti. Mä en vieläkään oikein tiedä, että kuinka tämä cool combination toimii. Nyt täytyisi vaan niinku puhukaan kaikki tosi järjestäjään. Due to the thickness of the walls, however, I'm gonna lose my signal with you in there. Good luck, and please, come back in one piece. Don't worry about a thing. We'll wrap this up in no time. Se on hyvä, kun tässä kentän alussa on aina tämä koko tiimi yhtä aikaa pelattavana. Sitten noin lähtee hetken päästä pois. Herra jästäs, ei tähän oo. Sakuran vuoro. Täällä on kaikkein parhaat hyökkäykset tätä varten. B-ränki, voi pylly. Pyllyränki. B niin kuin pylly. Fuck your werewolf. Siinä oli se laatikko, minkä mä näin alussa. Jep. Rahaa. Noi keltaiset pallurat tosiaan on rahaa.
mitä mä tarvitsen skillien sun muiden ostamiseen. Hei, moottori saa leidi. Hoida nää ihmissudet. Sieltä moottori saa kompoa. Hyvä kun tää tekee vain niinku ihan jatkuvaa damakea noille ihmeen. Moottori saa terällä kun se rullaa noiden zombien kehossa. Tai no, zombien ja muiden vastaavien olentojen. Tässä tapauksessa ihmissusi. Onko ihmissusi verrattavissa zombiin millään tavalla? Koska vampyyrit kuitenkin on epäkuolleita. Kuten zombit. Tai onko ihmissudet epäkuolleita? Jos on kuitenkin periaatteessa olet niin kuin menettänyt elämäsi sille ihmissusi. En mä tiedä mikä helvetti se on. Bakteeri. Hulluusuden tauti. Hitto, mä en saanut kompoa jättää tuossa. Hetkinen muuten. Onks tää se uusi moottori saa? Savettiks tää peli mun moottori saa ostokseni? Kävin piltemasta ostaa suuden. No, taitaa tää olla se uusi. Tää moottori saa nimi tosiaan on Poison Dagger. Koska... mäkin annan moottori sahalleni nimeksi myrkkypuukko. Tai... oikeastaan myrkkytikari, mutta whatever. Välillä sitä miettii töissäkin, kun moottorisahalla käy leikkaas lankkuja asiakkaalle silleen, miten vitus nää ihmiset antaa mun tehdä näin? Miten mulle annetaan moottorisaha käteen? Herran jumala, ootteko te ihan hulluja? Tajuatteko, miten tästä voi seurata? This facility... hahmon vaihto. Nopea hahmo kehi. Saatana, mikä se oli? Siellä huitoo joku ja lujaa. Tuo! Tuo iso jäpä. Okei, Kagura, hoida. Tää on kyllä tämmönen leg sweeper hahmo. Sitten kun tää pystyy sweepaamaan vai joka saatanan puolelta, kun mä ostin tälle kaikki tää skillit, niin... tää pystyy vaan tekemään tällaisia asioita. Perhana viekö? Mikä tekee tää hyppäs ylöspäin? Tää on kyllä tosi ärsyttävä, miten tää toimii välillä tää saakelin hyppynappula. Tässä on tämmönen... charge-näppäin, mistä mä voin chargea vihollisia kohti. Ja sitten on erillinen hyppynäppäin. Tai erillinen, kun siis se... osaan selittää. Siis samasta näppäimestä tekee ton ihmeen chargen ja normihypyn. Ja sit siinä on niinku vaan painallusajan ero. Että kummanko se tekee. Justiinsa näin. Yritin chargea, niin tää hyppäs vaan ylöspäin. No, tehdään vähän extra damagea tässä. Kutsutaanpa tiimi paikalle. Tosiaan noje tekoälyhahmot ei ole varsinaisesti tekoälyä. Mä ohjaan näitä kaikkia. Ne liikkuu kyllä itsekseensä, mutta kun mä painan hyökkäysnäppäitä, niin ne tekee samat hyökkäykset, mitä ne tekis, jos mä painaisin niiden kohdalla vaikkapa kolmioon. Kaikkien hahmojen kombot ei siis toimi yhdellä hahmolla pelatessa. Perhana viekö? Taas toi fucking ylöspäin hyppy tuli, kun yritin käyttää chargea. Mä oon aina vihannut videopeleissä sitä, kun yhdistetään samaan näppäimeen joku kolme eri toimintoa. Kun ei se oo ikinä hyvä idea. Justi se joku, että valitse näppäin on sama kuin juoksunäppäin. Se on aina niinku most fun times.
tää sirkkeli jojo hyökkäys on kyllä kätevä. Ei ihan yltäni. Ai saatana, se vaan mätkäs mut alas. Onneks mä voin tehdä näin. Heittää vaan 1000 noita sirppejä ympärilleni. Viekö se nyt elää siellä? Vaikka elämästä. Loppuu tommonen eläminen. Ei mun aikanani. Not on my watch, you dare to live. Ei! Ei saatana, noin mätkäs taas alas. Helvetti, loppuu tommonen peli. Suutu muuten. Vie kerran lyötte, niin mut lähtee hermot. Noni, tähän minäkin. Saakeli. On ärsyttävää, kun välillä näitä vihollisia menee tonne saakelin seinän taakse, niin niitä on vähän hankala alkaa sieltä tappamaan. Tää on kyllä siitä hyvä hahmo, että täällä on vaan rangee ihan täältä ikuisuuteen. Hyvät ääniefektit. Miltäis mun puukot enää noin kauas? No. No, mä yritin vaihtaa. L3 painamalla tosiaan vaihtaa sitä hahmoa, mihinkä tää tarkettaa. Mä painoin L3, mutta tää ei vaihtanut, mutta tää ei ollu enää ketään. Helvetin ärsyttävä. Tää on ehkä vähän viimeistelemätön peli. Mä pidän tästä, mutta niin kun paras tapa kuvailla tätä on viimeistelemätön. Toisaalta tää on Onnet Champara. Voisitko kuolla? Ystävällisesti. Tää yksi tyyppi nyt vaan ei ota kuollakseen. Ihan sama, olkoot. Hei, mä haluan tappaa sen! Fucking die! Mitä te ootte? Pari random zombia vaan hengästä. Ah! Lisää! Yhtäkkiä niitä tuli takaisin. Hei tuota! Helvetin kiinalaiset zombit, mitä te teette täällä? Tai no, jos tää on joku zombien maanlaajuinen vallankumous, niin ehkä ne tulivat auttamaan amerikkalaisia veljeen ja siskojen. Hakura! Hoida! Hoida! Trueformin aika. No, you don't. I can totally do even better next time. I will crush you. Get kicked. Ow. Mä vaan nyrkkeilee sut hengiltä. Ihan helvetin sama, vaikka se olisi kerrostalon kone zombi. No, kerrostalo on vahva käsite tässä tilanteessa, mutta katsotaan seinää vasten. Mitä ne oikein spinnaa koko ajan? Hahmo vaihto.
Tämä on kyllä hyvin mielenkiintoinen tapa vaihdella esimerkiksi taistelutyyliä. Sillä niinku vaihda hahmoa vaan kesken kaiken. Koko pelityyli vaihtuu saman tien. Sitten kun joka hahmolla on vielä eri skillit ja monta eri asetta ja jokaisella aseella on oma kombonsa, niin aika yllättävän monipuolinen peli. Sisältöä tähän ainakin on saatu runnottua. Näin jotain grafiikkapukeja tuossa äsken. Yritin laistaa tuota hengiltä, mutta tapoinkin sen takana olevan jätkän. Onks tällä mitään juoksukomboa? Ei. Ei! Tossakin äsken. Mä yritin painaa vaan täpäyttämällä tuota. Mitäs täällä? Olis saatavilla. Mä hiilaisin vaikka itteni. Okei, okay. Joo, hyvä. Hiilattud. Mikäs mulla on toi... skillitilanne? Oo, 5 000 vien, niin mä saan itselleni sen rahankeruringin. Voisin antaa sen tällä naiselle. Tää on sen verran nopea tappamaan asioita. Sitä kombosysteemi kyllä tässä pelissä on huikee. Olisinko mä saanut tosta jo 5 000? No, hyppää nyt normaalisti, please. Lähestyn hitaasti heittelemällä veitsiä, jotta voi tulla lopettamaan sinun turhaankin turhemman elämäsi. Olisiko mä saanut tosta jo 5 000? Sitä mitään. Tuolta vois löytyä vielä joku esine, minkä mä voin rikkoa, että sieltä sais sitten joku rahapalkinnon niin sanotusti. En sano, että nyt mä oon tällä puolella. Mä olisin voinut koko ajan tulla tänne puolella! Moi Jimi. Joo, ehkä. Mä oon nyt 3. viimeisessä chapterissa, joten chanssit ainakin on, että tänään läpi. Nyt lähtee käsistä. Tuhoutuu kyllä aika helvetin nopeasti noi isokki zombit tällä muodolla. Sinun laitikoita. Okei, niistä sai kristalle. Tää on ihan ok. Mikä saatana sinä olet? Tapitaas tää ensin. Noi. Hieno. Sitten siinä, jolla on vielä special moodia jäljellä, niin pistä palamaan. Tapa kaikki. Aivan kuten siinä vanhassa suomalaisessa videopelissä. Nimeltä tapaan kaikki. Noni. Nyrkkeellään nää tyypit hengiltä. Kukaan ei halunnut antaa mulle counteria tuosta. Hui! Ah, tää alhaalla. Hienoa. Ei kukaan halua hyökätä muuhun, kun mä käytän tätä counteria. Tänne kun asti toi iso demoni leesi. Noni, siinä sinä olet. Hetkinen, miksi sinne tähtää? Tähtää tuohon. Noni. Tähtäälle. Mitä tästä opimme? Älä anna mulle counteria. Mä en ymmärrä, miksi tää huutaa siskoonsa koko ajan.
Vai onko se vaan tää joku murhan huurahdus? Se ei mene SES! Murhan huudahdus. Siinä on kyllä konseptia kerrakseen jälleen kerran. Hyvin murhaspesifi huuto. Kyllä tykkään tästä aina vain enemmän, mitä pidemmällä mä tässä pääsin ja mitä enemmän kaikkea skillejä mä saan. Jotenkin nautinnollista vaan tuhota näiden otusten olemassaolo. Noin. Hei hei hei, se on se palkin päällä voi tolleen olla. Kakura, tuus hoitaan. Täällä on yksi tyyppi, joka ei oikein tykkää pelata sääntöjen mukaan. Okei, mitä se lähti pois? Se vaan katso silleen, fuck that! Se on joku saakeli superdemoni. Mä saatan olla epäkuolo, mutta mullakin on rajani. Minullakin on oma Ryan. Minullakin on rajani. Huonoja vitsejä tästä aina kuuteen asti. Tervetuloa mun striimeihin. Ne tippu tänne. Mä tapan nää kaikki ihan vaan rahan takia. Oletteko te ikinä tappaneet rahan takia? Suosittelen. Sit saa rahaa. Hyvä kun mä pidin sitä tosta toisen zombien hyökkäyksestä saakeli minikanissa. Vittu. Okei. Okay. Nyt tää alkaa olla vähän ärsyttävää, kun tän nyrkit ei ylleihän niin kauas. Saatana. Sä kuolet nyt kyllä. Tää on kyllä jotenkin messevää vaan vaihtaa kesken komboa miekkaa ja lopettaa hyökkäys vetämällä vastustajat turpaa. Ah, hei tuo tynnyri. Box. On sielu mitä. Okei, juoksusta näköjään hyppää vähän matalempia hyppyjä. Mielenkiintoista. Nyt mä varmaan pääsisin käyttää mun rahojani. Hei, onks mulla muuten ketään? Ollaan... Helatilla on jotenkin heikko. Ei. Noni, nyt mun pitää saada se 20 tonnin. Ei, multa puuttuu vielä 2 tonnia. Come on! Sanon mä 20 tonni, siis 80 tonni. What? Täällä on vielä joku. Missä? Siinä! Näittekö? Se on jäänyt pukahat. I'm flying! Look at me, mom! I'm flying! What the fuck? Tää lepakkomies ei voi hyvin. I'm Batman. Please help. Oliko sää viimeinen vihollinen? Saiks susta tarpeeksi rahaa? Ei tietenkään. Mihin vittujen käyvät? Lul. Se vaan oli kiinni sinne satana palkis. Ei helvetti. No ei se, tän pelin vois kyllä ihan omalla ajalla vetää uudelleen läpittävi jollakin hardilla. Vaikka pelkkää Kaguraa käyttäen, kun sillä on kaikki superskillit. Kaikki supersellit. Se osti kaikki sen osakkeet. Se olikin Kagura, all along. Who would have known? Myös pitkä latausaika. Jaha. Aika hoitaa tilanne. Ainoalla tavalla, millä minä tiedän kuinka. Kuten. No kuten. On myös sana, mitä voi käyttää tässä tilanteessa. Hullulla vampyyrinaisella. Hullussa vampyyrimuodossaan.
Niinkö sä elät? Come on. Okei, okay. Sitten mennään tänne. Katsotaas, moottorisaha lady. Ainoastaan Kakuran nimen mä muistan ulkoa. Kaikkia muita mä vaan kutsun joksikin muuksi, kuten moottorisaha lady. Niillä on niin japanilaiset nimet, ei niitä voi muistaa. Ne on vielä niin geneerisiä, ne on joku Aija ja Saki ja joku helvetin Kippondalen. Kippondalen, kyllä. Just se. Ui, ihanaa moottorisaa kompo. Mun eteensä sytty valot. Oli vaikken aaveita all along. I should have known. Fucking die, motherfucker! On tehnyt tähän joku sakeli 200 osumaa. Tällä moottorisaalle se vaan ei ota kuollakseen. Noni, nyt tuli 200 damagea. Get away from me. No. Niin no. Kukahan tässä nyt on kenenkä kimpus? Kukahan muuten kestävät zombiata? Fucking die already. Kuinka kauan mä oon vaan mätkinyt tätä? Mä oon melkein 400 kombo jo meneillään tähän yhteen zombia pää. Kuole nyt vittu! Kohta on 500 kombo. Noni! Miksei tää kuole? Mikä tätä peliä vaivaa? Saatana, pitäis mun käyttää joku superhyökkäys suun, että se niinku kuukahtaa sit viimeinkin. Ei tässä oo mitään järkeä. Noniin. Oh no, ja niitä on lisää. Kakura, hoida tilanne. Au. Okei, sulla on vielä supermuoto. Hoida se tilanne. Ah, sulla on supermuoto valmiina. Nice. No ei ihme tolla mätkimisellä. Tietäisikö olla. Putsataan se aseet taas. Ihan pientä blood drippingia vaan tuli tosta. Okei, okay. No niin. Tää on hyvä tää, että moottori saa juoksu. Tää vaan menee läpitte. Tää on sellainen crowd control -hahmo, ettei mitään järkeä. Mä myös tykkään tästä tän juoksuhyökkäyksestä. Spin, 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 spin. Di, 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 di. Kaikki vaan... Ai! Saatana! Nyt vittu meni hermot tohon. Ette lyö. Kella oli supermuoto? Sulla. Rektaa kaikki.
Oikeastaan otetaan nyrkit ja vedetään vaan nyrkkirektaus. Mä nyt tätä tähän supermuotoa itse asiassa tainnut käyttää vielä kertaakaan tämän pelin aikana. Koska jos katsoitte viime striimiä, niin eilen mä vasta striimin about puolessa välissä opin, miten tätä peliä ihan oikeesti pelataan. Mihinkä toi tämän päivän striimin nimi viittaakin. Jos mä keksisin tänään jotain uusia kikkoja. Brutaali hahmo. Täällä on toisaakin piikkinuja ja moottorisaha ja nyrkkiraudat. Mä vaan haluan olla niinku up close and personal kaikkien kanssa. Hyvin ystävällinen hahmo. Haluan vaan kohdata kaikki. On even terms. Vaikka ne even terms tarkoittaisikin sitä, että tunkee moottorisaha jonkun kurkusta alas, niin itse asiassa meidänpäs tällainen kikka. Kuka tää nyt vielä hengissä? Yksi zombi. Veresi sotkevat aseeni. Voisitteko poistua? Hetkinen, onks minun menossa oikeaan suuntaan? Mä tarvin olla menossa takaisin sinne, mistä mä tulin. Ehkä tää on oikea suunta. Ja tommonen ovi. Wow. Wow, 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 wow. What is this even? Uh-oh. Laser guy! With a laser guided guiding. Mis tää? Niin joo, tämä hyökkäys. Täällä onkin vielä joku. Oha, sieltä. Pakkaa. Tänne vaan. Mä pystyn samaa saatana runkku. Noniin. Oh, mä sain täydet helat, kun... Näkö hetkinen. Mä taisin kuolla äsken ja life gemi herätti mut henkiin. Okei, okay, täytyy muistaa ostaa uusi. Seuraavan kerran, kun pääsee paikkaan, missä siellä... Täällä on kyllä tämmönen ihmeen JoJo's Bizarre Adventureista tuttu. Hullu poseeraus meneillään. Katsokaa sitä. Katsokaa tätä poseerausta. Kyllä sillä miestä soi. Naiset tietävät. Tässä on 5 kikkaa, mistä sinä en tiennyt. Se on Iltalehden artikkeli. Näin sä oot miehen kiinnostumaan sinusta. Mä selvästi tuo on. Joku simpukka ja tommonen mörriä. Tää on niinku näitä... Hetkinen, onks nää niinku nää bossihahmot? Tyli jonnekin miniatyyrimuodossa. Ke helvetti sä oot? Joku fucking sammakko. Eiks mun voi rikkoa edes näitä laatikoita? Oh fuck. No, ei siinä. Jos te välttämättä haluatte kuolla tänään, niin
kyllähän minä voin sen ilomieli teille toteuttaa. Kiva, kun toi laskee ton, kuinka monta tappaa mulla on tullut yhteen putkeen. Mä katsoin trofylistiä tänään tuolta, ennen kuin mä aloitin tän pelin, niin mä katsoin tosiaan. Ihan vaan tätä pelin trofylistaa, niin siellä oli joku, että saa joku 1000 consecutive killsin putki. Sitten, että joo! Toi putki on muutenkin niin helppo menettää, niin 1000 tappoa yhteen putkeen. Se vaatis jo melkoista grindaamista. Ihme maamedusoja. Tommonen tukkeen ryömyä maata pitkin. Aa, mitä helvettiä? Mistä nämä tuli? Turpaan vaan tauotta. Vaideta paskaa kuuraa. No niin, tytöt, hoidetaan tilanne. Tää on kyllä kätevä, kun voi kutsua koko tiimin kerralla. Tappaa nää viholliset pois tieltä. Saakeli ku oikeesti tulee tappoja. Mä haluan vaan käyttää tätä hienoa hyökkäystä. Ja koko ruutu tänne paskaa. Mikäs tää viimeinen skilli oli? Hei kun niin joo, tää pystyy kutsumaan kloonin itselleen se. Tähän vasta kätevä onkin. Mä tapaan sun mun kloonin kanssa. Klooni, hoidetaan tilanne. Voisitko kenties kuolla? No niin, sitten minäkin. Kestävä jätkä. Käyn näitä huoneita vaan läpi. Siinä ajatuksella, että jos vaikka sattuisin löytää. Mikä helvetti? Aa, tuo toi ihmeen myyräotus. No, kaikki tän pelin viholliset. Niin tosiaan, jos näistä sattuisi löytyä vaikka rahaa. Taikas semmonen patsas olisi ihan jees. Täältä mä taisin tulla. Oh, verta. Aseessani on verta. Kutsutaan pois. Tää on se, mihin mun pitää mennä, joten oletettavasti mä oon käy kaikessa. Joo. Kamera. Pysy mukana, please. Time to go! In here! Perhana meni kompo taas. Nope.
silpoi sen niin pieniksi palasiksi, että se katosi ruudulta. Sitten. Mitäs nyt tapahtuu? Oh. That doesn't seem good. Oh shit. Hetkinen. There has to be a way to stop it. Apua! Apua! Mikä tämä on? Ja miksi se tekee näin? Nyt mä tuhota tän kenties? Okei. Mä vaan hakkaan tätä saakeli poraa. Ok. Moottori saa. Okei, mä tuhosin yhden näistä. Ai saatana, okei. Siitä voi ottaa damage. Mä mietin. Teitä niin tyhmää voi olla. No tää kyllä aika hölmää, mutta ai saatana, okei. Tekee keipeitä. Okei, tuhotaan. Mä en tiedä, missä mua on tällä hetkellä. Mä vaan jumistuin sen takana. Tuhoutuu sitten. Paljonko sillä on helaa? No ei se tule enää hirveesti helaa. No. Ja se tuhoudu kun vähän aikaa taho. No niin, come on. Pöliä bossi. We're out of range. Gotta say, do you feel a little helpless here? We have to go in, back up or no. Oh, refresh. Alright. Okei, okay, tonne kun pitää mennä. Tuliks mä täältä? Taisin tulla. Se on kyllä mielenkiintoista, miten tässä pelissä kuitenkin pääsee menee näihin paikkoihin, mistä on tullut. Joo, kyllä mä sieltä tulin. Okei. Okay. Mennään sitten tänne. Whee! Oh shit, nyt on muuten pimeätä. Boss fight time? Melkein. Ah, okei. Okay. Taas alkaa pelin tunneri soimaan elikkä. Time to break shit, yo! Kuoli sitten, kun viimeinkin.
Perhanen, siinä meni kompo taas ituiksi. Ärsyttää kyllä, kun tuo kompo menee niin äkkiä poikki. Toisaalta nää myyrät ei tee sitä hirveen helpoksi. Pari bossia, mikäs tässä? Tapetaan. Tehän kädettömiä jätkiä. Yrittäisit edes. Hei! Kombo! Ai saatana minikäinen muu twisti. Kakurakin on aika ottaa miekat esille. Sille tarpeeksi ärsyttäviä vihollisia. Ja äsken se kuoli, niin voi vaihtaa tällaisen mun perusaseeseeni. Voisitko sinäkin lopettaa sen rasittavan poraamisen? Aikuinen mies. Aikuinen vampyyri. Mies, zombi, hirviö, otus. Whatever. Oli kyllä hauskaa, kun katsoin tosiaan tuota JoJo's Bizarre Adventureia, niin siinä oli sellainen yksi Immortal Beastman, joka ei ikinä ollut ottanut osumaa mistään, koska se oli niin kova jätkä. Se näytyi vähän turhan pienelle. Niin siinä oli sellainen Immortal Beastman, joka ei ollut ottanut ikinä osumaan mistään, ja sitten Jojo, tai oikeastaan yksi Jojoista, Joseph, leikkasi sen. Tosiaan Jojoja on monta, sitten kyseistä sarjaa tunne. Ei ole vain se yksi. Niin, se tosiaan onnistui leikkaa siltä käden irti, niin saako vittu poraa vaan. Ei mulla ei ole ikinä käynyt näin. Sen jälkeen se oli vaan lol. Olen nyt, voin nyt paremmin. Sain sen pois elimistöstäni. Joo, oli vaan, että ok. Vähän niinku mä ajattelin koiralle vaan silleen, että I see. You are a dog. Have fun. Vois vaihtaa meijakat. Ja vois vaihtaa hahmon näköjään alkaa osumaan silleen. Pikkuhiljaa vähän turhan paljon. Vähän semmosen patsaan työnnön, niin vois ostaa jotain kivoja skillejä, hyökkäyksiä ja muuta mielenkiintoista väistöliikkeitä. Au. Tää peli tunnari, mutta ilman lyrikoita vaan. Ja se on kyllä soinut lyrikoidenkin kanssa tässä. Mä oon voittanut nää samat bossihahmot niin moneen kertaan, että mä tiedän jo, koska pitää painaa ja mihinkä suuntaan noissa Quick Time -eventeissä. Ei välttämättä sitten niissä, kun tulee niitä, missä täytyy painaa johonkin helvetin moneen suuntaan helvetin nopeasti, niin niissä en välttämättä muista ulkoa. Oh-oh. Au, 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 come on.
Ai. Okei, enempäs näin. Tosiaan joka hahmolla on oma valikkoonsa, niin täytyy vähän kikkailla. Ah, mulla on vielä yksi rekoverykemi. Hienoa. Takakura. Käytetään Power Gem. Rapid Gem. Sitten. Saakeli, kun tulee damage, herran jästäs. Noin laserit kyllä oikeesti sattuu. Saakeli. Mä oon kyllä most ongelmallisia. Jätän Kakuran pari kuregemiä. Sitten kutsutaan kaikki paikalle. Aika murhata. Ah, yksi niistä on vielä tossa supermuodossa. Hyvä. Damagen tekeneminen muuttuu juuri huomattavasti helpommaksi. Tekeneneminen. Suomen kieli on vaikeeta. Äästi kirjaimia. En minä osaa lukea, kun kirjaimia on niin kovin monta. Ai saatana, nää ihmeen zombisiskokset. Teitä mä en ihan osannut odottaa. Okei, kuinka sitä nyt pitikään hoitaa? Tuo ensin pois alta. Otetaan parit zombit yhtäkkiä. Sitten. Lock on suhun. Miekat käyttöön. Nyt annetaan sille oikein isän kädestä, tai oikeastaan äidin kädestä, mutta ehkä tässä tapauksessa kun naisilla pelataan, mutta vittu kuolema koittaa. Hyvä moottorisaaneidi, saavuit yllättäen pelastamaan päivän. Noise. Au. Huono loopi, kun musiikki vaan stoppaa ja alkaa alusta. Kyllä se aika kauan kestikin ennen kuin se... Tää vaihto. Hei, lakkaa suojaamasta. Apina. Aina kun vähiten sitä odotat, moottori saa. Niin no, te teette sen vähän niinku yhteiskompuna, mutta... Sen kun kerrot! Hei sisko, muistaaksä kun me tapettiin ne tos 2 minuuttia tällä tavalla? En. Me helvettiin. BSVV. Ränkit nousi vähän tosta ensimmäisestä B:stä, minkä sai. Siltä tuli vaan kultaa. Dang it! Oh well. Ehkä mä nyt saisin pikkuhiljaa ostettua itselleni jotakin. Okei, 2 chapteria jäljellä.
Naapuri tekee jotain hulluja asioita. Kauhean rytinä kuuluu. Tulee seinästä läpi te kohta. Oho. Nyt on spooky musiks. Mitäköhän sieltä nyt tulee? Well, now you princesses have come quite far. Which must mean... Means you're all that's left, bitch. You might as well just surrender. Your time has come. There is no escape. How quaint! Even with all your strength, your resolution is utterly blind, isn't it? You just take out the enemies you've been ordered to. You truly are sheep. Among sheeple. What would you know? You have no idea who we are! No idea what we've gone through! You're the ones without a clue. You understand nothing of the Banefuls, or the world's true nature. Nothing. You've really lost it, you know that? Rage at me if you must. Once my research is complete, the Banefuls and the Vampirics alike will be no more. It won't be long now. Soon the world will be reborn into a paradise devoid of conflict! I'm sorry, I can't hear anything behind your giant titties. We live our own lives day by day. We make our own futures. There's not a soul out there who wants this. Not from you. Are you worried I'm going to kill you? That's not my intention. You princesses have an important role to play in this brave new world. Lukahan moni evil mastermind on käyttänyt sanaa brave new world. Saya, Aya, Saki, let's go. Niin, just tätä mä tarkoitan. Miten tommoset nimet muistaa? Saya, Aya, Saki, kaikki ihan samanlaisia. Wow, Echo, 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 Echo. Jaha. Time for a final voice. Hei, hullu pyssyleiri. Voisitko nyt lakata? Pikku hiljaa. Mä taisin oikein porukalla turpaa. Kun noin patsaakin herää henki. Mun on kyllä pakko tehdä streamin jälkeen mennä lukemaan jotakin One Champara wikiä ja katsoa, että mitä tässä sarjassa on tapahtunut tähän mennessä. Ja kannattaako niitä aikaisempia pelejä pelata. Ainakaan niitä ihan ensimmäisiä vissiin ei kannata, koska ne on jotain pleikkari ykkösen köyhimpiä tekeleitä, mutta... Sinänsä. Lore kiinnostaa aina. Saatana. Lukas nyt kaikki tänne. Hoidetaan tää eukko pois pelistä. Ei. Vaikea lock onata, kun... Tää summon on näitä patsaita tänne. Saakeli. Elämäkin loppuu. Oliks se mun viimeinen kurekemi? Let's go.
Ei saakeli. Mä oon käyttämään sitä pyssyjä. Tämä ei ole kovin reilua. Ah, stunlock. Oh boy. Ja sitten noin patsaat sai turpaansa sekunteja myöhemmin. Oliko toi niinku koko chapteri, toi yksi tappelu? Tästä tulee sitten vielä joku final ultimate boss vissiinkin. Jos tässä 16 chapteria. Taikka sitten se vain on silleen, että this isn't even my final form! Damn you! Näinkin arvo. Shit, her too. Why won't you understand? No niin, nyt alkoi soimaan lyrikoiden kanssa tai tunnari. Fake peace doesn't do it for me. We're going to put an end to this right now. Yes, the four of us can do it. I've enough of this. I don't need witnesses anymore. I can bring about this new world all on my own. Now die, perish, and leave nothing behind. Ai saakeli, se ampuu konekiväriä sormistaan se. Väistöliikkeitä, väistöliikkeitä. Toi dialogiboksit vähän peitti kun ruutua nyt tossa äsken. Come on, do something. Porukallasta saatana dunkkuu. Tämä on kyllä hyvä tää yhteishyökkäys. Porukka vaan vetää turpaa! Putsapas asias. Huh.
Ei saatana. Tämä moottori saa vähän turhaa hidasta sitten tätä vastaan. Oman hahmon erottaminen tästä sotkusta on yllättävän helppoa. Sori, mä en oikeesti puhunut hirveesti tässä viime aikoina. Yritän keskittyä siihen, että mä en ota hirveesti hittiä tätä bossia. Tää tekee aika paljon damagea. Yritän keskittyä siihen, että mä pärjään tässä taistelussa. Mikä on sinänsä multa hieman erikoista. Yleensä mä vedän vaan ihan on the seat of my pants näitä pelejä, mutta mä haluaisin vähän niinku... vetää tätä saakelin supereukkoa dunkkuu. Mikä no edes on, mikä sen niskassa törrät? Onks noin niinku sarve, minkä pääs on tukkaa, vai onks noin niinku joku style choice? Voiko se vaikuttaa sun supersaijalaismuodos tyylivalintoihin? Nois. Jokohan toi riittäis. Fuh! Näiskis. Housu. Is it over? I really thought I might be done for this time. Not me. Nope, I could do this all day. I just can't get enough of it. Don't be like that, sis. I guess this time around it wasn't just Saya saving my bacon, huh? Domo arigato. Saya, what does that mean? Noit on japanismit, on kyllä jotain niin. I think it's let's be together forever. Niin kipeä. No, Saya! She really has trouble saying what's in her heart, doesn't she? Not a thing like her dear sweet sister. You're totally off the mark. All I said was thank you. That's it. Doitashimashite. Is hellhole feeling colder to anyone else? No, you assholes! New World Extermination. On tuo trofi, mikä tuli blokkaahan puolet mun screenistäni. Okei. Okay. Se oli sitten vähän niinku GG-peli läpi, pojat! Se oli vika bossi. Siinä onkin vähän sormia sattumaa. Se oli ihan kiva peli. Tykkäsin kyllä. 3 sillasta ja meni. 9 tuntia about. Ei mennyt edes 9 tuntia. Se oli joku... 7 tuntia suurin piirtein. Tää on ihan hyvä, että se on sitä tunneri. Mä oon kuullut tän tässä jo niin monen kertaa. Ensin mä en tykännyt tästä yhtään, mutta nyt kun mä oon kuullut tän tässä joku 30 kertaa tän pelin aikana, niin tää vaan on niinku
syöpynyt muhun. Do you have any idea what Evange meant when she said we were going to be witnesses? Huh? Nah, I had no clue what that old windbag was saying, even when she was making sense. Yeah, all that nonsense about a new world for Banefuls and Vampirics. Search me what the hell she was talking about. Huh. We should have forced her to spill the beans before we struck the final blow. Hello? Can anyone read me? Oh, hey, Anna. Finally got through, huh? Kagura! Is Saya there? Aya and Saki? Are you four okay? Now, now, don't get your panties in a bunch, okay? We're all just peachy. Thank goodness! Never mind us, though. What about the world? What's gonna happen now? No worries there. The undead spirits have all vanished. One moment they were attacking and then gone. I suppose killing that leader of theirs is what did them in. Evange. Who were you, really? That's not all. While the four of you were busy fighting, I was doing some research, and I think you're gonna find what I uncovered very interesting. Sounds juicy. First of all, it seems that facility wasn't just used for animal experimentation, but for experiments on blood from both the Banefuls and the Vampirics as well. And you won't believe who else was involved. It's somebody Kagura and Saya know quite well. What? Somebody we know? That's right. It would appear that Evange is in cahoots with none other than Carmilla herself. What? You serious? That bitch again? But she always hated the Banefuls. It's possible she was threatened, or otherwise coerced. We don't know how willingly she involved herself. But either way, it seems clear that Evange was using Carmilla to get her hands on a new source of power. A new source of power? Yes. Ecstasy for the Banefuls, and Dare Drive for the Vampirics. That's what they've been calling it anyway, when the blood of the two clans intermixes. And I think you all have some idea what power they mean. So that was ecstasy. Yeah, okay. Okay, I see. So, that freaky-ass form Carmilla took was her Dare Drive, yeah? Okay. Well, guess that's one question answered. What I want to know, though, Anna, is who was that person who fell from the building? That is a mystery. I'd like to know the answer for sure myself. I should mention, though, that we recovered a list of patient names from the facility, and Misery was on it. What the hell? It makes no sense. I couldn't begin to tell you when the two of them met. But there's no question Evange was using her. Misery? Is that somebody the two of you used to know? Yeah. A long time ago. Seriously? I still can't quite believe it myself. But there's more. It turns out Evange had a little sister, though she died quite a while ago. Wait. You don't mean... Hold on! Look out! The hell'd that come from? Aren't all the undead spirits supposed to be gone? Somebody cook up some new ones or something? Things are getting exciting now, huh? They sure are. I haven't even come close to getting my fill. One last job, then. Come on, let's not waste any more time. There are zombies to dust. Hold on, sis! Wait for me! Come on, Saki. Don't lag behind. I got this. Yosh! Ikuzo! Ei vittuja kevät. Siis kun teillä ei ole varaa, teillä ei ole budjettia tehdä pitkiä kutskeneja, niin tehdään osa niistä joko sarjakuvaruutuina tai tällä tavalla jonakin radiokeskusteluna lopputekstien aikana. Tätähän oli hyvä peli. Sanotaan, että... Mitäköhän mä nyt sanoisin? Näyttäähän Bayonetalta toi hahmo tossa. Tekeistä vaihtoisesti ehkä Rikulta Final Fantasystä. From all the staff. Kiitos. Kiitos all the staff. Mut joo, siis ehkä 7.5/10, mikä on hyvä. Mä en oo semmonen idiootti, joka sanoi, että 6/10 tarkoittaa paska. Jos niinku 5/10 on yli hyvin keskiverto, niin 7.5. It was a very good game. 0-5. Sä tiedät itsekin, että toi on paska arvosteluaste, kun älä tuo sitä tänne. Truly, this dialogue is for the ages. Liko just kun on loppumassa, tulit juuri kun lopputekstit alkoivat, kyllä.
nollasta kolmeen. Sitten kun joku käyttää tommosia arvosteluasteikkoja, niin what the? Tää oli ihan 7/5. Tai 5/7. Kumpikin käy. Story medium has been cleared. Red Risk swimsuit and Black Risk swimsuit have been added to Gordon. Meneekö heti ensimmäinen, mitä sieltä ei ole? Okei, saatiin bangleja. Mä en tiedä, uskallaks mä mennä galleriin. Tuleeks mulle Twitch-bänni? Admire character profiles and art of both the visual and oral varieties. Mä en ihan oikeesti tiedä, uskallanko mä mennä galleriaan. Mennäs kattomaan, millaisia ne riskue swimsuitit oli. Voi pojat. Nyt lähtee käsistä. No siis. Tän normivaatteisiin verrattuna. I mean, I don't know. Onks sillä nyt loppujen lopuksi hirveästi merkitystä? Tän normivaatteekin on. En nyt sanoisi, että nämäkään ovat mikään hirveän pintaa peittävät vaatteet, mikä tällä normaalisti on päällä. Onks Black vaan sama? Eli. Ammiksessa oli 0-5 ja kun meni oppisopimukseen, niin se koulussa oli 0-3 ihan perseestä. Ja on kyllähän tuo AMK-koski on ollut 0-5 arvostelua. 0-5. Ihan 0-5 arvostelua asteikot. Joo, anteeksi. Semmonen peli. Mä voin katsoa vielä noita extra modeja. Ai niin, tässä voi muuten tehdä näin. Nyt siellä on paahtoleipäsuus. Tää on ehkä mun suosikin fiatone tässä pelissä. Mä voin tukea paahtoleivää hahmon suuhun. Nyt sillä on paahtoleipä suussa forever. Ehkä most humorous olisi, jos mä laittaisin sen tälle ihmeen koulutytölle, kuka se näistä sitten olikaan. Hetkinen, onks tää koulutyttö vai onks tää maid? Oho, hups. Tää taisi olla se schoolgirl. Siltä se vähän näyttää. Tää silleen paahtoleipä. Cure toast. Pistetään. Hei, sulla on jotain tossa rinnuksessa vähän jäänyt tuohon. Tuohon noin on vähän jäänyt jotain. Oh god! Paahtoleipä rinnan päällä. Yes! This is truly the most amazing game I have ever played. Siis kyllä pelkästään tästä kustomoinnista, niin mun on pakko kyllä antaa lisää pistettä. Joo, se on nyt sen vyöltä roikkuu paahtoleipä. Voinko me pistää sen roikkuun jostakin muusta kohdasta sen vyötä? Rotate. Ei. Sitä se nollaa. Tää systeemi on kyllä vähän pyllystä. Scale? Wait a minute! I can make a gigantic toast! Mikä on maksimi? Oh shit, se vaan levenee. Se leipä sen pään sisään. Okei, 3 on maksimi. Mä voin laittaa sen pään sisään maailman suurimman paahtoleivän. Oh my god! This toast is huge! Äänestäisin jumalan. En suosittelisi sitä maailmankaikkeuden hyvinvoinnin kannalta. Yes, this is truly the best. Onks tää nyt se tissuleipä? Olenko mä nyt löytänyt tissuleivän todellisen tarkoituksen?
Oh Jesus. Mä se pää sille paattoleivälle. How do I do? How do I korvaa paattoleivällä? What's the korvaa paattoleivällä nappula? Noin. Joo. Jos pitää olettaa niinku nollaa. Joo. Joo, sitten. Paatoleipämalleista. Tässä olisi vuoden 2017 paatoleipämuotia tarjolla. Mua sattuu. Voitko siis pistää sille monta paatoleipää? Oh god! Yes, I can! Joo, tästä tulee menee hetken aikaa. Katsotaan nyt, mikä tää statsi tähän oli, mikä mulla on. 8-5 ja kaikki 3. Okei, okay, this is gonna take a while. Savior Toast Lady. Tää on ärsynä, kun tää pitää tätä trrrr ääntä, vaikka toi olis jo maksimis. Mitä ihmettä tää tapahtuu? Me tehdään paahtoleipänaista. Ah, meidän herramme ja pelastaja. Mä teen tästä paahtoleipänaisen. Sitten mä vien tota... tän tonne... Tonne. Niihin... Mitä helvettiä ne oli? No. Toi fucking joku Battle-netti. Mikä tämä nyt oli? Mitä ei meen... Tehtäviä. Vietään niihin missioneihin. Ei, tää pitää olla 8. Joo. Mä aloitan tästä. Noin, vielä yksi. Noin. 10.5 on maksimi. Sitten siirretään tätä ihan pikkasen eteenpäin. Noin. Ja sit hitto, kun tässä ei oo copypaste-ominaisuutta. Perhana viekö? Miksi te olette vieneet sen multa pois? Varmaan siksi, että mua yritetään estää tekemästä näitä asioita. But it's not stopping me, is it? No, this is happening. The Toast Lady shall become our true Lord and Savior. Tässä voi mennä vähän aikaa. Yes, yes. It is a true thing. Kyllä. Mutta mä olen nyt liian committed tällä mun asialleni. Mä en voi enää perääntyä. Mä olen aloittanut jotakin. Se on vietävä loppuun. Oh man! Oh god. Viekö tota laippavialla on niitä leipäemoteja?
Okei, okay, noin. Ja sitten... Sitten meidän... Hetken. Tuo pitää olla kasi. Noin. Kyllä, juuri tuo. Leivän aika on tullut. Toivottavasti mulla riittää paahtoleivät. Sitten mitään tapaa saada tää toimii nopeampaa. Ei. Ei. Dang it. Okei, okay, no, ei se mitään. Sun pitää olla 8. Noin, sitten... se pää sisällä on paahtoleipä. Hyvin ikävää, kun niin käy. Paahtoleipä meneekin nieluun sijasta sun aivoihin. Kaikkein eniten tässä menee aikaa siinä, kun mä skeilaan tätä saakelin leipää. Toi oli kyllä semmonen lause, mitä mä en odottanut sanovani tänä päivänä. Koska te olette viimeksi skeilanneet leipää. Strikersia pari tuntia, vieläkään päässyt läpitte. Millä vaikeusasteella sä sitä pelaat? Siinähän on 1-10 vaikeusasteita. Niin pelaatko sitä 1 vai 2? Mä en oo itse varma, että onks mä edes pelannut sit 1. 2 mä oon pelannut kyllä tosi paljon. Okei. Okay. Need more toast. Se on semmonen ehkä tunnin parin peli, kun sen pelaa läpitte. Se on arcade-versio. Okei. Okay. Sä et... Haiks sä ihan MAME-emulaattorin ehkä tota... Tota... Pleikkaria mua. Okei. Okay. Sit sä teit elämästäs vähän turhan vaikeeta. Olisit vaan suosista ottanut se pleikkaria mulle. Miksi tää voi skeilaantua nopeampaa? Ei oo mitään merkitystä silleen, että onko mulla joku 0.002% isompi leipä vai ei. Tai vois hyppiä niinku tyyliin 10 väleillä. Ohoho. The birth of toast lady. Muistakaa missä olitte, kun se tapahtui. Todennäköisesti tietokoneella ne. Yllättävää kyllä. Okei, mulla taitaa juuri riittää paahtoleivä tähän. Juuri ja juuri riittää paahtoleivät peittämään naisen pään. Harmi kun tota ei voi skeilata niinku yhtä slicea niin paksuksi, että se peittäis kerralla koko pää. No. Mä en tiedä, miksi mulle tulee aina Castlevania tunnari mieleen. Ei tässä mitään handicappeja tarvita siinä. On siis muistaakseni 8 roundia, joten tosi lyhyt peli. Parhaimmillaan päässyt 6 ja sit jäänyt jumiin. Kakkonen on muistaakseni... Se kakkosen vikabossi on kyllä semmonen saatana, että sitä ei arcade modes ihan niin vaan päästäkään läpitte. Tuhlaamatta miljoonia kolikoita.
Bullet Hellit on kyllä hauskoja pelejä. Itse nautin täysin siemauksen siitä rääkistä, mitä ne mulle tuottavat. Okei, nyt mä yritän vaan siirtää näitä just sen verran. Olisiko siinä? Jees! Se on valmis! Meidän paahtoleipänaisemme, se on tässä. Hän on todellinen. Joo, ne on kiva, jos ohjattavuus toimii. Sitten jos se ohjattavuus on vituillaan, niin sitten ei ole kellään kivaa. Aivan! Lasit. Mulla on sille jo lasit. Mä siirrän niitä vaan kauemmaksi musta leivästä. Oh shit, nää on muuten... väärät lasit. Ei se mitään. Olisko siinä? Noin, joo. Ei helvetti, väärä. Tuo. Noin. Sitten. Onks mulla muuten hiustyyliä? Ei. Mitä mä vielä laittaisin tälle? Red Ribbon on head. Noin. Sitten. Vähän alemmas. Siinä. Hetkinen. Mä täytyis tehdä näin. Ei, nyt mä käyn näistä väärällä aksiksella. Noin. Sitten. Vähän sisäänpäin. Right on the crust. Noin. Oh god! This is the most beautiful creature I have ever seen. Kaunista. Saatko sinne vielä hattu? Ei mulla oikeella kyllä hattuja. Jos saisin, niin laittaisin. Hattuja. Oh god. Olen luonut hirviä. Seksikkään leipä, mitä olin koskaan nähnyt. Tää leipä muuten käyttää aseena sen moottorissa. Oh boy. Hyvä perse. Oh, nyt on kyllä. Leipä on todellinen. Jos tähän saisi enemmän leipiä, niin mä laittaisin, muuttaisin tän nyrkitkin leiviksi. Mutta... slotit loppuu kesken. Sinänsä ikävää. Ja toki mun ei aina pakko käyttää tota, se on nyt mun custom ykkönen. Custom ykkönen on voi leipätyttö. Ah, olen luonut jotain
Mä olen todellakin käyttänyt tämän päivän hyvin, selkeästi. Sit se on vaan tuo... Se on vaan tuo joukossa. Seisoo voi leipäpäänä. Oh voi. Mennään missioniin. Ready to begin, yes. Saanko mä tehdä sen voi leipätytöllä? Oh god. Ai että. Nää on niitä hetkiä, mikä takia mä striimaan. Oh gosh. Select order. No eikö se ole aika obvious, kella aloitetaan. Eikö hetkinen, nimenomaan tuolla aloitetaan. Nyt näemme leivän actionissa. Casual labor, day 42, nobody suspects I'm a piece of toast. Hullu leipätyttö sekoaa. Iltalehden otsikko. Voi leipämaskotti sekosi. Tappoi tuhansia. Tää on kyllä jotain aivan huikeeta. No! Charge loppu tuon portaisiin, niin tein menny ihan putkeen toi mun hyökkäykseni. No voi. Mikähän pitkä tää missio on jo? Ei kun jää 20-50 tai tapa vihollisia. Mulla on joku aika. Tää on kyllä niinku sellanen Metal Gear Toast, että... Kukaan ei epäile, että... Yksi naisista saikin voileipätaudin ja nyt hän on voileipähirviö. No Mudmanit kyllä voit pikkuhiljaa kuukahtaa. Mä en laittanut tälle spesiaalimuodolle voi leipäpäätä. Voi harmillista. Tää on ihan pilalla. Ei. Miks mä en laittanut spesiaalimuodon voi leipäpäätä? Ehkä siinä olisi mennyt aivan liikaa aikaa tuon äskösen jälkeen. Hei, mä sain missionin läpi. Oh god, näettekö mitä mä äsken sai? Coordinate, where's my bread lady? Voinko mä vaihtaa tän hahmon nimeksi vaan bread lady, niin mä löydänkin sen täältä. Tietysti se oli se viimeinen. Noniin, me saatiin yksi asia tähän vielä. Yes. Ei. Miksi? Miksi? Miksi tämä peli? Oh man.
Defeat 35 enemies only attacks following a chase can deal damage. No, mitä tää saada tästä parempi ränkki tästä ekasta? I have truly achieved something today. Maailmassa, missä zombit voivat tappaa sinut millä hetkellä hyvänsä. Vain leipätyttö voi sinut pelastaa. Kestääköhän tällä pelillä ladata pidempään tuota saakeliin character selectiä, kun tuota yhdessä on saakeliin joku 70 leipää kiinni. No. Tipahdin ikävästi tänä alla. Kauheita juhlia komboa. Kissan korvainen neito. Tämän animemmaksi ei voi enää hahmo meiltä. Koska me saadaan animesarja, missä kissan korvainen leipä vain pelastaa maailmaa. Ai saatana, kuka löi mua? Perkele. Tähän näin, niin mä saisin enemmän porukkaa kerralla. Patsas. Success! Mä sain huonomman rankin. Why? Mä en ymmärrä tuota damage. Siis tuleeko tuota miinusta mulle silloin, jos mä otan damage? Tää on itse asiassa ihan hyvä tapa kyllä grindata rahaa vissiinkin. Hetkinen muuten. Mä voin ostaa sen rahagrindausgemin. Tai siis ringin, anteeksi. Mistäsköhän? Battle settings? Joo. Kui hienoa olisi, jos tässäkin ruudussa sillä vaan olisi leipä päässä. Mutta ikävä kyllä ei ole niin. Joo. Se oli toi. Ostan vahingossa väärä. Increase yellow orb drop rate. Paino taas X:ää. Miks mitään ei tapahdu? Niin, pitää painaa oikealle. Sit sä ostat. Noin.
sitten me annetaan se leipätytölle. Noin. Sitten me ostetaan sille skillei. Hetkinen, kuka se sitten onkaan leipätyttö? Tästä seuraava. Combo Wyvern. Kuinka paljon nää maksaa yhteensä, jos mä ostaisin tänne kaikki skillit? Mennään vasta 10 000. Kuinka paljon täällä oikein on näitä? No. Vielä vähän. No. Herra jestas. Noniin. Eiku. Joo, siihen loppu. Sitten mulla on kaikki tälle Saijalle. As she was known before the bread consumed her brain. Leel combo. Mitä kaikkea mä oon ostamassa edes? Chainsaw combo. Saa extendia. Holding down. Will be strengthened. Saa just jump. Will extend. Knuckle combo will extend. Ja nää kaikki extensioneita, hyvä. Knuckle combo will extend to a fourth attack. Knuckle attacks that involve holding down is strengthened. Järjestetään kohta pahempi kuin oma siskoonsa. Eli Kagura siis, jolla me pelasimme melkein koko pelin loppu. Ihan hyviä, ihan hyviä. Osta kaikki. Hyvä, mulle jää vielä 28 donaa, niin mä voin ostaa sille jopa uuden aseen. Caduceus. Type of flail, dreamed up... niin jos on tämä. Joo. Oh, mä saisin molemmat. Ostetaan vaan uudet knuklet ja uusi flaili. Mennään equippiin. Eroiks nää miten tavallisesti? Nää on paljon hienommat. Flaili on vähän isompi. No niin, mennäs kattoo nyt, miten tää pärjää. Tää missionin idea tosiaan on se, että mä en saa tehtyä damagee, jos mun aseeni on liian likainen. Täytyy putsata sitä aina kombojen välillä. Ja samalla mun täytyisi tappaa 50 vihollista. Noissa aseissa on muuten kuin kosmeettinen ero. Mä en tiedä. Mä haluan olettaa. Itse asiassa pakko niissä olla paremmat, koska toisen näistä hahmoista, just toi ihmeen Maid outfittiä käyttävä miekkanainen, silloin noin nyrkkeilyhanskat, niin jos sillä ostaa ne toiset nyrkkeilyhanskat, niin siinä lukee, että upgraded version of, ja sitten noiden nimi. Että kyllä ne vissiin on ihan... Niissä on jotain attack boostia, mitä mä en vaan pysty näkemään. Näkymättömiä boosteja. Noni. Ylös, mitä kaikkea tää oppi. Herra jestas. Tappi tällasen. Kun no, backflippi moottorisahan kanssa. Aha. Vähän pääsis tästä joukon keskeltä. Okei, toikin on toinen backflippi. Herra jestas, tää on muuten iso täältä leili. Aiottaa hieman ehkä lämää tuo. Okei! Nyt täällä on tämmönen.
pientä damage boostia ehkä. Jos monen puuttuu kuten juoksutyökkäys miksikään. Ei. Tää menee yhäkin vaan moottorissa edelle juosten. Herran jestas. Ah, tässäkin voi käyttää energiaa, ei. Kätävä. Tää on kyllä ihan sairas hyökkäys. Katsotaan mitä tää nyrkeillä oppi. Sillä on Shoryuken nykyään. Joo, tää on ihan selkeä Shoryuken. Okei. Katsotaan. Juoksu ja nyrkit. Oh! Mä vaan... Mitä tää tekee? Ah, tää tekee clotheslinein noille vihollisille. Juoksusta nyrkille. Ohjuksia kaikille. Noni. Okei, okay. Yhäkin se eränki. Onkohan toi damage miinuspisteet sitten siitä, että jos mä lyön vihollisia sillä aseella, mikä on jo niin likainen, että se ei tee damagea, niin miinustaakohan sitten pisteitä sitä mukaan, kun mä sillä lyö. Koska tosta oli lyötyä aika paljon sillä moottorisahalla, kun siinä oli jo damage. Siis ei mene verikantteri mennyt täyteen. Red Devil Horns. Ehkä mä en kuitenkaan laita sille mitään Devil Hornseja tuohon. Tää on vaikee missioni, jos haluaa niinku paremman ränkin tästä. Joo. Voisin testata tätä vielä kerran. Sitten mä voisin mennä tekemään itselleni sapuskaa ja tehdä sitten jotain muuta loppuehtoa. Joo, tää peli meni läpi. Se oli 3 päivän peli. About. Ihan kiva. Pelaisin uudelleen. Ehkä mä tein joskus hardilla veden omaksi ilokseni. Pelas toisella hahmolla. Jätetään leipätytty nyt rauhaa hetkeksi aikaa. Eiku perhana, en mä voi jättää leipätyttyä rauhaa, kun sillä on se saakelin rahan imu. Kolikko, kun siis toi, mikä se on, sormus. Niin, eikö se vaikea sana? Ajatteko te huomaan, että suomen kieli on hieman hankala välillä? Ai, tuo on tämmönenkin nykyään. Hei, eipä sammuta siellä. Ei ole oikein tuollainen. Lättiä leipää, ammut tolleen. Niin, come on. Don't be like that. Ai niin joo, mä voin tehdä näin. Käydä refreshaamme sitten, kun se patsailla välillä. Your opponent is me!
pientä juhlia. Möhkökala. Okei, hei, saatiin A-renkki. Tää kelpaa mulle. Tää on vallan mainio. Vallan mainio renkki. Oho. Tässä voidaan katsoa vielä, mikä se seuraava tehtävä on. Onko tää kiva peli? Only attacks following a chase can deal damage. Tässä on vielä hard levelillä eri tehtävät. Only attacks following a chase deal damage. Okei. Okay. Testataan tätä Kaguran kanssa. Mä oon sillä vähän enemmän tottunut käyttämään tätä chase-hyökkäystä. Sitten kun tää vain lataa. Kaikki layerit off-bread. Dodi. Tässä on niitäkin itemeitä, millä pystyy sitä ihmeen demonin muunnospalkkia korottaa, mutta mä oon löytänyt niitä tasan yhdessä koko pelin aikana. Niitä helapalkin nosto. Nostaa tätä. Saatana. Mitä se tehty tärkeä? Niitä helapalkin nosto gemejä. Mä oon kyllä löytänyt muutama, mutta jostain syystä niitä ihmeen. Mikä helvetin overtrap-palkki vai mikä toi nuo onkaan, niin sitä nostavia itemeitä ei ole löytynyt jo tommosen yks kappale. Miten liian vaikeeta löytää ne kaikki. Pystyn diilaamaan tälläkin damage. Ja jos ei muuta, niin ainakin pystyn pitämään komboon yllä. Tässä kentässä tapettiin tyyli pelin eka bossi. Olipas se melkoinen missioni. Kerralla A-ränkki. Jää toi damage miinus 600. Siis vai onkohan se sitä, että mä saisin itse ottaa damage? Dundalol. Sitten olisi vielä se hard-ränkin tehtävä. Ai niin, mä en oo käynyt tuon ihmeen galleryske. Hui pojat. Mua vähän pelottaa mennä sinne. Tulee Twitch-bänniä niin lujaa. Siinä on kuitenkin jotakin. Saakeli. Hentai-arttia. Koko saakelin galleria täynnä. No, mä pääsin tässä Battle Settingsiin. Mitä? Pääs kattoo. No, kai mä oon kerännyt ihan semisti enemmän.
rahaa. No. Voitetaan nyt sitten kerätä vielä. Ei, mun tätä pitänyt. Vittu. No, ihan sama. Rahaa tästäkin saa. Ei, kun onks tää tosiaan? Otinko mä oikein? Mä en enää oo ihan varma. Miks enää kuole? Mä voin miettiä, että olisinko mä, otinko mä väärän missioni? En, koska tää ei tee tämän keihin. Olen hyvin hämmennys. Okei, okay, eli periaatteessa ainoastaan tän pitäisi tehdä damagee. Hetkone. Eikö sen mun mielestä se missioni oli, että ainoastaan charge-hyökkäykset tekee damagee? Vai onks näillä vaan joku 1000 miljardia HP:tä, mikä oli hardrankki? Enää kyllä tunnu ainakaan hirveesti kuolemaa tekevän tässä. I don't understand. Jotain mä en nyt ymmärrä tässä. Tää tästä. Mun mielestä siinä lukee, että dash. Only dash attacks. Deal damage. 50 enemies. Only dash attacks can deal damage. Mutta kun tuo oli dash attack. Goklan. I am confused. Only dash attacks can deal damage. Piti oikein netistä katsoa. Kyllä, se R2 on dashi. Sitten kun siitä tekee hyökkäyksen, niin sä teet dash attackin, mutta kun miksi ei tee damagea, mä en ymmärrä. I am very confused. Katsotaan sen skill.
Command. Where is it? Dash slice. Well, dashing, R2, hold, 4. Noku. Minä tein. Voinko mä upgradeata sitä jotenkin? Jump, rotation, knuckle combo, jump. No, ei. Subweapon, no ei tälle enakaan mitään dashia. Dashlariat. Miss. That's what I have been doing. I don't get it. Why you no dash? Why you no dash attack? What is confusing me? Mä oon striimannut tasan 2 tuntia ja 22 minuuttia. Tässä vaiheessa alkaa pikkuhiljaa ole hyvä aika lopettaa, mutta testataan nyt vielä. Okei, toi ei ollut se mitä mä hain. No, ettekö nyt vois kuolla? Tää on dash attack. Mä dashan, se on vain attackia. Noniin, yksi kuoli. Herranjestas. Okei, toisin sanoen, että tässä vain menee aikaa. 50. Vai juoksin tästä joukon läpi edes takaisin. Käy taas. Nyt teen tälleen. No, kyllä tää damagea tekee hyvin hitaasti. Ei mene Veapon lentymessä, ainakin menee koko ajan vain huonommaksi, kun tuota tekee. Ja pikkuhiljaa väkeä kuolee. Outo tehtävä. Tää tekee niin vähän damagea tää dash, että tää on melkein turha. Kompa ainakin pysyy ylhäällä. Mä teen noita muita hyökkäyksiä vaan siksi, että on nopeampi puhdistaa aseensa kompon päätteeksi kuin erikseen. Vähän niinku näin ja näin ja putsaa ja näin ja näin ja putsaa. Hei saatana. Hei! Hei kompo! Kompo meni vidyksi. This might take a while. Pitää ostaa parempi moottori saa. Tai sit mulla ei oo varaa siihen, kun maksoi 20 tonnia ja mulla oli joku 18 000.
Ow, ow. Hullu tehtävä kyllä. Toisaalta ei tässä oikein hirveästi keksi mitään tai kovin monia asioita, mitä tästä niinku saisi tehtyä missioneiksi. Ellei sitten joku voita bossit tämä ja tämä ajassa tämä. Se voisi olla, no ehkä semmosia tuleekin jossakin hardi missionien loppupuolella. Kuka tietää? Minä en. En ole pelannut. Sinänsä kun mä tulin tähän peliin ja ilmeisesti nyt tähän pelisarjaan täysin tietämättä mitään tästä sarjasta aikaisemmin. Koskaan mitään näistä tämän sarjan peleistä pelannut. Ja tuota. Oikeastaan sen verran tiesi, että jonkinlainen hack and slash tää on, mutta ei niinku sen enempää. Mä luulen, että tää on vaan joku ihan täys hitfest ja mä kyllästyisin tähän jo sen 10 minuutissa, mutta ei, tää on kyllä ihan niinku läpi asti hyvä peli. Ainakin sitten, kun ymmärsin, että miten tätä pelataan. Koska sehän oli tosiaan ongelmana mulla tän pelin alkupuolella. Mä en oikein tiedä, että miten tätä pelataan. Kauppaakin opin käyttää vasta jossakin chapterissa 12. Tähtiä mulla ainakin on 4 tällä hetkellä. Mä haluan vaihtaa asetta välillä. Mitä tää sanoo? This just hits? Mitä? Tää on kyllä aika paska. Ehkä mun pitäis käyttää sitä moottorisaa sittenkin. Mä nyt käytän pelkästään tätä moottorisaaleidia tässä, koska mulla on tällaisen ihmeen money boostringi. Boostataan nyt sen verran, että saadaan ostettua jotain skinnejä. Joo, mä katson vielä sen galleron nyt tän jälkeen, että onkohan se kuinka racist stuff. 10 vihollista näin. Vai juoksen ympyrää. Koskohan johonkin Overwatchin saa sen saamme, joka käyttää moottori saa sen. Se on aika brutaali. Ehkä nyt ei kuitenkaan. Ei oikein sovi se pelin imagoon. Se on aivan liian puhtoinen peli. Vaikka se onkin ihan täysin suolan kyllästämä. Osaas kukaan teistä tehdä tätä ihmeen slice-hyökkäystä? Okei. Periaatteessa käytän tällä hetkellä kahta haamua, jotka molemmat käyttää slice-hyökkäyksiä. Slice and dice and dash and slash. Vihollista alkaa pikkuhiljaa menee pois tässä yhdessä sumpusta. Ikävää sinä.
Ai saakeli. Täytyy kyllä refreshata. Success! Woo! V-rankki vielä. Herran aika. Vaikka tuli noin paljon damage miinusta. Kelpaa mulle. Ihan hyvin ensimmäiseksi hard tehtäväksi. Joo, käydään katsomassa vielä ne Illustrious Illustrationit ja katsotaan kuinka hirvittävää materiaalia sieltä saadaan. Gallery. Illustration. Herranjumala. Näitä on paljon. Book Illustration. Ja, character artia. Saaks tätä vaihdettua tästä kenties millään tavalla? Ei. Character artia. Character artia. Ihan vaan tätä perus rendereitä näistä hahmoista näköjään. Misha? Miks tää nimi on Misha? Nää kutsuu tätä Miseryks. Tän oikein nimi Misha. Tää on taas joku juttu, mikä mun olisi pitänyt ymmärtää pelaamalla joku aikaisempi peli, mutta enpä sitten tiennyt, mistä puhuttiin. Tää oli kyllä kummallinen toi hiuslaite. Kiva, kun siellä on tonne jättimäinen kukri aseena. Kostyymejä. Noin kahteen reunimaisen on vaan teipattu noiden haavojen naamakuvat. Emme jaksaneet piirtää kasvoja. Emme oikein myös shoppata. Se on ihan hieno näköinen toi Cyclin, mikä ihme meksuitti tuolla yhdellä. Toiseksi toinen vasemmalta. Mikä helvetti toi oikealla oleva on? Joku banaani peittää. Banaani ja pari mansikkaa peittää kaiken. Toi ninjapukukin on ihan hieno. Concept artia noiden tosta supermuodosta. Vegaanipuku, joo. Banaanijalkojen välissä, joo, sitä mäkin katsoin, että se oli kyllä melkoinen vegaanipuku. Sayaka and Anzu concept art. Nääkin mainittiin silleen tossa aikaisemmin, että mitä nuo tekevät täällä, ihan niinku ne olis ollu aikaisemminkin mukana touhuissa. Täytyy tosiaan mennä lukemaan vähän. On ne Champara wikiä, jos semmonen on olemassa. No, mistä nyt ei olisi wikiä. Toi on ihan hieno. Package art. 10th anniversary visual chronicle. Miks tossa on joku ihmeen nainen kuikuilemassa alareunasta? Miks tässä on package art 3 eri vuodelle? 2004 versio. Tää on jostakin vanhasta on ne Champarasta nää hahmomodellit. Ihan mielenkiintoista. 2004. 2005. Onks 2005kin tullut joku on ne Champara? Hitto, kun tässä ei lue, että mistä pelistä nää on. Aija, Saki ja Reiko. Kuka on Reiko? Joku moottoripyöräkypärä nainen. Okei, mikä Futaba Sisters and Battle Sisters? I don't understand. I only know that the Weeaboo is strong here. Toi on toi meidän radio-operatiive tossa oikealla. 2007 versio. Ja toi Annakin on näköjään ollut pelattava haamo jossain vaiheessa. Misery. 2000, hetkinen. Onks niinku Misha ja Misery nyt sitten niinku sama hahmo? 2008 versio. Ja tääkin on ollut jossakin aikaisemmassa pelissä mukana. Reiko 2008 versio. Liian nuoria jo. No siis. Niin siis tarkoitatko näitä? Joo, ehkä,
ehkä tässä mennään hieman laittoman puolelle jo. Voipi olla. Näin sit toi bug illustration, okei. Okay. Tää sound juttu. BGM select. Ichiban wa mi. Seko on tän pelin tunnarin nimi. Okei. Okay. Hieno. Oh. Tässä on niinku character models galore. Zombie A. Ei. Onneksi tää valikko ei menny mihinkään. Mä ajattelin, että jos tää pitää aina avata erikseen tää valikko, että näkee nää otukset, niin sitä vois vähän vituttaa, mutta this is fine, this is fine. Zombie B. Sinänsä tahdikkaita nää esimerkiksi nää naiszombiet. Nää ei oo mitään semmosia, että nää oli siellä pelkissä bikineissä ja se pyörimässä. Pari jäbä. Paidaton jäbä. Noniin, siinähän ne. Tää näyttää muuten... Hetkinen. Onkohan tää joku... referenssi tohon... Dead... Ei Dead Rising, kun... Dead Islandin... Dead Island 2, siihen Collector's Edition, niin se oli se zombie boost, koska sillä oli, mä oon ihan varma, että sillä oli samanväriset bikinit, tommonen puna- ja siniraitainen osa. Somebody check, I don't care. Zombie soldier. Mut toi on aika siistiä näköinen. Tulee mieleen joku Iron Maidenin levyn kansi. Pretty cool. Enemmänkin toi on kyllä joku Skeletal Soldier, mutta... Nää Mudmanit oli ärsyttäviä. Mikä? Penangalan! Niin, tää oli tää ihmeen... Maameduusa. Onks noi käärmeitä, mitä se tukas on? Onks tästä zoomata mitenkään? Tuosta. Ei me tarvitse käärmeitä olla. No jotakin... What the fuck are those? No on jotakin juttuja. Vampire. Tääkin on yllättävän tahdikas. Nice vampyyri. Ei mitenkään... No okei, okay, cleavagea kyllä on, mutta ei mitenkään niinkun... ylenpalttisen yliseksikkäyks on tehty tuotakaan. Werewolf. Onks noin sen karvaa vai onks sillä tommonen saklisarvi? Strigoi. Minä olen näitä ihme vampyyriäpiä. Living Stage. Vittu noin järjestäviä. Toi tosiaan, tuo pää, niin ei ole osa sitä patsasta, vaan se oli erillinen. Se on saklin olento, mikä kietoutui tämän patsaan ympärille ja vähän niinkun antoi sille elämän. ZBF Soldier. On joku fucking... robotti. Gigas. Ah, nää oli bosseja. Eli monen eri värisiä. Quatzel Quadl. Tämäkö oli Quasel Quadl? Okei. Okay. Tää oli aika... ärsyttävä bossi. Hellhound. Voi vitsi, mä tapoin sut niin monta kertaa. Hekatonkier. Tää oli ihan siisti bossi. Tästä mä tykkäsin. Tää oli niin videopelibossi kuin olla ja voi. Tästä näyttää vähän pieneltä. Tämähän oli siis niinku... rakennuksen kokoinen. No tää sakeli Jappervokki. Tää oli ihan saatana ärsyttävä. Tuo Quasel Quadl oli vielä... siedettävä. Ja Jappervokki oli ihan helvetin ärsyttävä. Parastik Worm. Joo, tää oli just se otus, joka pisti ne patsaat henkiin. Tää ihme lisku, joka humppaa nyt tota maata. Giant Mole. Saakeli. Myyrähaita. Joo, no tuli pieni häntä joku henki.
Kuinka söpö? Kuinka ärsyttävä? Igor! Anna oli niitä, jotka kanto laatikoita aina välillä. Missä kamala? Returner. Tähän takia tän nimi on Returner. Tää jätti zombi. Okei. Okay. Yang Shi. Joo, tää on tää kiinalainen zombi. Ja hyppii tolle. Ogre. Nää oli järjestäviä. Laaseria ampuivat kasvoistaan. Hieno maski kyllä. Hyvin vegamainen Street Fighterista. Ansu. Look at those panties. Toveri Igor, kyllä. Se oli. Comrade Igor! What are you doing? Fly on there. Come down here. Take some water. Ansu ja Sayaka. Täälläkin oli tommonen saakelin jättimäinen flailpallo. Tää oli kyllä yksi helpoimpia bosseja. Tää on vaan huito tällä flailillä. Maailman helpoin väistää. Ainoa mikä siitä teki ärsyttävä oli toisen sisku, joka vaan kieri pitkin maata. Abdul. Tääkin oli ihan mielenkiintoinen bossi. Tästäkin mä tykkäsin. Loppujen lopuksi oli vain aika säällittävä, kun sit leikattiin kaikki jalat irti, niin se pystynyt enää liikkuun. Master Cho. Tääkin tuli vaan kerran vastaan. Tää oli se Kiina bossi. Mikä? Basal Mudora. Mistä mä en edes muista? Eiku hetkone. Ei, toi kypärä muistuttaa mua jostakin. Mä muistan ton ötökkämäisen kypärän. Mä tein jossain vaiheessa tapoin. Misha. Joo, tää oli tää. Mitä myös Miseryksi kutsuttiin. Käytti tommoista samanmoista kuin Ivy tossa Soul Caliburissa. Sitten jatkettua ruoskamiekkaa. Avenge. Meidän final boss. Final boobs. Sen jättimäisen kukrin kanssa. Ja sen ecstatic muoto. Eiku jaa, Mishan ecstatic muoto. Ja Evangen ecstatic muoto. Hetkene. Mä muista huomasin, että sen jalat muuttuu tommoseks aikelin. Mikä näillä ne on, näillä jalattomilla juoksijoilla paralympialaisissa. Tommoset jousijutut. Aa joo, täältä näkee näitä variationeita. Ja mä sanoin, että tästä gigastakin oli useita eri värivaihtoehtoja. Sitä tapettiin. Nää kyllä eroo mitenkään toisistaan. Motion. Käsi. Okei. Okay. Jos otetaan vaikka Misha ja katsotaan sen animaatiota. Ja tää oli kyllä melkoinen tommonen ring-tyttö. Nyt on käytetty ruoskamiekkaa tolle. Jatkuu tolleen hienosti. Profiili. Oi herra jästä, se on niinku kaikista hahmoista vielä oma profiilikin. Täältäkö mä näen, että mikä tän tarina on? En mä silti aina lukee noita. I don't care that much. Tai siis, minä välitän, mutta en streamissa ala näitä lukemaan. Siinä vois kestää vähän turhan pitkään. Joo, se oli semmonen. Se oli toi Onechanbara Z2 Kaos. Seuraavaksi me pelataankin. Mennäänpäs katsomaan, mitä tuolla lukee tuolla. Hetkinen. Strapwall. Ja Results. Aha. Väärä Strapwall. Toi on vanha. No niin, next stream game results. Jahas. Seuraava striimipeli onkin sitten Oddworld Abe's Odyssey New and Tasty. Sitä me aletaan sitten pelaamaan
ensi viikolla. Joo, huomenna maanantai. En tiedä, minä päivänä aloitan, mutta ehkä huomenna. Toi nyt, kun mä töiden jälkeen jaksan. Ehkä mä jaksan vähän enemmän. Mut joo, huomenna jatketaan sitten streamin parissa. Huomenna, ehkä. Mutta ensi viikolla nyt joka tapauksessa. Oddworldia sitten. Kiitos vaan kaikille jälleen kerran. Todella paljon, jotka ovat olleet siellä hengailemassa. Jimi ja Akeone ja Marsu siellä ainakin näyttäisi chatissa vielä pärisseen viime aikoina. Se lienee hyvä. No, oletan. Mä oon pelannut sitä Pleikkari ykkösellä viimeksi. Mulla ei ole tosta tosiaan Pleikkari 4-versiosta hirveästi tietämystä, mutta se nähdään sitten millainen se tulee olemaan se seikkailu. Tää oli ihan hauska seikkailu. Pidin, kyllä. Jos hack and slashista tykkäätte, niin ehdottomasti voi suositella, että on H1 para Z2 Chaos with Bikini Toast Girl is a fucking fantastic game and you should play it. Ei ole edes hirveen kallis nykyään. Tää on ollut aika monta vuotta jo pihalla. Jees, ei muuta kuin hyvät sunnuntai-illan jatkot, meikä menee syömään. Nähdään taas seuraavalla kerralla, kiitos, hei!